Osa jaksaa vaan, että osa punnella sen. Jos
σαφίστα να συμπέρασουν ίστα από αυτό. Πάλι πόρτε για να την πω. Βόρτα το μεγάλο. Και το κάσε πάρα, σε μια πλάτη. Nyt se lähtee potti alas sun, kun sä lyöt. Skissit tori, tai sitten se menee vaan. Ei, kun mä ihan hyvin, ihan hyvä näkistä. Lyöty pohja. Mistä on pelisi, että sä hakee alas. Haluus tehdä kehästä toinen erä! Jos voi paikka lyödä, niin tyhjää vähän siellä tankkiin. Oi! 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 O
Jää pysy. Hyvä suoja on siellä. Takasin. Thank you.